Okei, mun ääni vissiin kuuluu ihan sinne takkeen asti. Hyvä. Teitä on täällä vähän enemmän kuin me odotettiin, sellai 10-15 kertaa enemmän. Tää on vissiin aika mielenkiintoinen aihe. Mut tosiaan, mun nimi on Essi Pekkonen ja mulla on kaveri tuolla. Hämäläisen Tanja. Ja tervetuloa Tytöt tykkää poikainsarjoista luennolle. Tää on vähän ehkä lyhyempi luento sen takia, koska tämän tarkoituksena on toimia introluentona meidän keskustelupiirille, mikä on tämän jälkeen hongassa samalla käytävällä tuossa. Mutta teidän määrästä päätellen siellä voi tulla vähän tungosta, niin katsotaan, kun me saadaan 20 ihmistä mahtumaan sinne. Pidetään hauskaa tällä luennolla ainakin. Tuossa on pieni varoitus. Se oli alun perin sellaisena niin kuin vitsinä siihen laitettu, mutta nyt musta tuntuu, että se on aika varteenotettava varoitus, ainakin toi loppupuoli sieltä. Pähkinöitä voi olla. Vähintään. Mutta ei tässä varmaan muuta. Mennään ensimmäiseen asiaan. Tuossa on Shonen Jumpin motto, koska tähän alkuun on varmasti hyvä käydä käsitteet läpi. Eli mikä on shonen? Meidän luennolla siis, sillä hän on varmaan aika laaja käsite, mutta meidän luennolla se on noin alle 15-vuotiaille pojille suunnattua animea ja mangaa, eli periaatteessa puhdasta mättöä näin niin kuin käytännössä. Ja shoujo on sitten toisaalta alle 15-vuotiaille tytöille suunnattua mangaa ja animea, eli voisi sanoa vaikka hattarahötöksi. Mutta mikä niissä sitten oikeasti erona? Ja me mietittiin sitä vähän ja meidän mututuntuma sanoisi, että kannattaisi ajatella dynamiikkaa, tunnelmaa, aiheita, päähenkilöitä ja muita, eli sivuhahmoja, näin niin kuin ainakin alkajaisiksi. Aikasyistä jätetään kuitenkin urheilusarjat pois, koska niistä saa varmaan aika monta luentoa ihan keskenäänkin tehtyä. Ja samasta syystä, tai itse asiassa ei samasta syystä, mutta neoshonenia ei käydä myöskään läpi, koska se on enimmäkseen seurausta tästä, mistä me nyt puhutaan, koska sehän on tytöille suunnattua shonenia, eli tytöille suunnattua poikien animea. Okei, siitä oli itse asiassa ihan hyvä luento aikaisemmin tänään. En päässyt itse katsomaan, mutta mä toivon, että joku toinen on sen täällä katsonut ainakin. Saa sitten huutaa, jos me sanotaan jotain ihan päinvasta siihen. Sen takia se jätetään pois tästä. Samoin pitää varmaan mainita se, että genrejaotteluna shonen ja shoujo, niin kuin ne nykyään tunnetaan mättönä ja höttönä, niin on aika uutta, koska 70-luvulla vasta shoujosta alettiin tehdä sellaisia romanttisia sarjoja. Ja sitten 80-luvulla shonenissa alkoi tulla enemmän sellaista taistelusarjaa, sitä ennen oli ollut enemmänkin huumoria, komediaa ja näin. Siinä on listaa vähän parhaiten myyneistä sarjoista. Siinä on kaikki sarjat, kaikki genret ja Wikipediasta totta kai otettu. Wikipedia on paras lähde kaikkeen. Ja ihan ylimpänä, jos ei näy taakkeasti, niin siellä on One Piece, Dragon Ball, Naruto. Ja ne on kaikki shonenia. Ihan voin uskoa, että kaikki on samaa mieltä. Seuraavaksi on Golgo 13. En ole itse ikinä itse asiassa törmännyt siihen, mutta se ei lasketa shoneniksi. Se oli. Jep, se on seinen, jo. Joo. Ainakin jonkun määritelmän mukaan. Joo, ja sitten siellä oli vielä toinenkin, mikä ei ollut shonenia. Ushimbo. Joo, ja sitten Doraemon oli lapsille tarkoitettua. Mutta muuten ne on aika pitkälti shonenia, paitsi Hanajori Dango, joka oli myynyt 60 miljoonaa. Eikä päässyt parhaiten myyneiden listoille. Joo, ei päässyt ihan sinne listoille asti. Niin tämä varmaan kertoo jotakin siitä, että jotkut muutkin kuin pojat tykkää myös shonenista. Siihen voi vaikuttaa ehkä se, että shonen anime ja mangaa tehdään ehkä pikkusen enemmän kuin shoujo. Ja siinä on ehkä enemmän myös jotain vaihtelua. Ja se myös myy eniten Japanissa ja USAssa. Joten sitä senkin takia tehdään sitten enemmän ja enemmän. Ja se, minkä takia ehkä shoujoa ei niin paljon lueta, niin voisin kuvitella, että josei, eli siis vähän vanhemmille tytöille suunnattua anime ja mangaa, niin sitä on ehkä alettu nyt kuluttaa enemmän.
Oliko vielä muuta? Ei siinä varmaan muuta silleen. Mennään seuraava. Joo, eli tämän osion työnimi oli tarina itkeronta. Ja tälle aluksi voitaisiin vähän katsoa niin kuin jonkun asteen niin 10 shonen, 10 shoujo, mistä ne kertoo. Mä erittäin luottavasta lähteestä numero 2 Googlen ensimmäiseltä sivulta. Kyllä, opiskelen kirjastolla ja tiedän, kuinka tietoa haetaan. Niin löysin pari tällaista harrastelijamaista listaa. Katsotaan ensin 10 shonen-sarjaa top10.comin best shonen-manga-listalta. Se on about ikuisuuksiin ja kova lista, mutta katsotaan 10 ensimmäistä siitä kuitenkin. Ylläri, ylläri, One Piece. Se on, no, itse en ole sitä kattonut, mutta mitä on kuullut, että merirosvolaivallinen seikkailijoita on tavoittelemassa legendaarista aarretta. Kaikkea sattuu, tapahtuu ja tietysti Drivena on olla se kaikkein paras. Sitten toinen yleisön tuntema ehkä, Naruto. Jälleen pakko olla paras. Mut siinä ei ole merirosvoa, mutta siinä on miljoja demoneita. Juonenkäännettä, juonenkäännettä, tappelu. Joo. Sitten Fairy Tail. Siinäkin täytyy olla paras. Mut siinä taas kehyksenä on taikuus. Vähän eri tavalla kuin Narutossa. Suojellaan kiltaa omaa perhettä. Ja paska osuu tuulettimeen maailmanlopputasolla aika säännöllisesti. Sitten tämmönen outo sarja kuin Dragon Ball. Siinäkin ehkä halutaan olla maailman paras. Siinä on eeppisiä taistelua ja maailman pelastusta Dragon Ballsse. Ja alieneja, kiitos. Sitten Bleach. Ensimmäinen, jossa ei ehkä haluta olla maailman paras. Siinä kuitenkin pelastetaan maailma vähintään 3 eri olevaisuuden tasolla ja päädytään olemaan maailman paras. Ups. Isoveli valvoi sille. Sitten toinen tapa, mitä en henkilökohtaisesti tunne, Hunter x Hunter. Haluta olla paras. Kaikkein paras Hunter. Seurataan isän jalanjälkiä seikkailusta seikkailuun ja sitten tullaan parhaaksi. Parhaaksi tuleminen on tärkeää. Sitten Death Note. Haluaisiko ehkä olla paras? Mutta ainoastaan sillä, että tappaa kakiin, mutta oot ihmiset. Mutta siinä on vähän eri tavalla sitten mind game ja kuinka se oma parhaimmuus osoitetaan, että siinä ei ole väkivaltaa, mutta kyllä siinä porukkaa kuolee. Ehkä muutama, 10. Sitten Fullmetal Alchemist. Taaskaan ei haluta olla paras, mutta päädytään silti olemaan. Ehkä yhteneväinen teema. Mutta lapsena tehdyillä virheillä on sitten kauaskantoisia seurauksia. Ja no, maailman pelastaminen on ihan jees. Tai ainakin kaupunkivaltion. Attack on Titan. Pelastetaan maailmaa. Ihmiskunnalta itseltään ja sitten ne omituiset tiettiläiset, jotka vähän haluaa vaan niin kuin syö. No. Sitten tämmönen vähän outo pallo tässä listalla. Top10.comin best shonen mangassa, niin oli tämmönen kuin Beelzebub, jossa on väkivaltainen nuorisorikollinen, joka päättyy syystä tai toisesta kasvattamaan saatanan lasta. Ja haluaa sitten itse välttää sen arkkiviholliseksi tulemiseen ja päättää kasvattaa sen lapsen. Combo breaker. Sitten Shoujon puolelta oli vähän tällainen vaikuttavampi lista. Tällaisen manga-ekspertin kuin Deb Aokin Top 10 Shoujon manga Must Reads. Ensimmäisenä meillä on Sailor Moon. Joo, pelastaa maailma, okei. Okay. Joo. Mutta se tehdään, koska edellisessä elämässä ei saanut olla rakkaansa kanssa. Ja uudelleen syntyminen on aina varteenotettava vaihtoehto, kun paska osuu tuulettimen. Muistakaa tämä. Fruits Basket. Joo, romanttinen komedia, kömpelöstötyöstä ja kömpelöstösukusta. Kolmiodraama. Skippit. Yksipuolinen rakkaus ajautuu karille ja
tyttö sitten lähtee romantiikan täytteiselle seikkaudelle viiden pisteksen maailma. Kolmiodraama. Fushiki Yugi. No, tyttökaverukset, menneisyyteen, maailman pelastus. Kolmiodraama, kolmiodraama, kolmiodraama. No joo, quadrodraama. Kuimmat kulmaa siihen saa mahtumaan. Mutta tiivistä tätä kolmiodraamaa, koska kolmiodraama on kiva sana. Sitten Combo Breaker, Nana, kaksi etunimen jakavaa tyttöä. Ei kulmia draamaa niin hirveästi. Ainakaan niinku päähenkilöiden kesken. Tai ainakaan mun tietäkseni, mä en lukeu sitä kovin pitkälle. Niin. Sitten Vampire Night, romantiikka, vampyyre, kulmia draama. Lukioikäisiä hormoneja, vähän lisää kulmia draama. Sitten Kitchen Princess, kulmia draama, kuppikakkujen kerä. Sitten Cat Captor Sakura, joka saa mut itkemään, koska 10-vuotiaallakin on enemmän kolmiodraamaa kuin meikäläisellä. En tiedä, mitä sanoo kaikista, tai mitä sanoo meikäläisistä, mutta mä en ehkä halua tietää. Sitten Emma. Victorianisen Englannin ajan kolmiodraama. No okei, sitä ei niin hirveästi siinä on, mutta onkohan kuitenkin. Mut se ei oo sentään sen päähenkilön kolmiodraamaa niin paljon, vaan enemmänkin se on sen miehen, joka on siinä, että siinä on Eleanor ja muita. Kolmiodraama, kolmiodraama. No joo, on. Ja sitten vielä viimeisenä listalta tämmönen kuin Hot Gimmick, joka on kolmiodraama kerrostalossa. Onkohan tässä jonkunlainen trendi havaittavissa kans? Kolmiodraamaa vai vaimman pelastusta? Kumpaa haluatte seurata? Jep, katsotaanpas. Elikkä, shonenissa maailmanpelastus. No, se yleensä tulee vähän sellaisen kylkiäisen siinä, kun yrittää olla paras. Mut siinä on kuitenkin joku oma tavoite, itsensä kehittäminen. Se on se kaikkea ajava voima. Eikä se, että mä haluan tätä eliittikumppani, joka pitää musta kaikkien parasta huolta. Ja voi vitsi, kun toi on niin syö, mutta toi on niin rikas. Ja mikä ihmeen takia kolmiodraama on niin suosittu tapa edistää draamaa oikeasti? Miksi voi keksi mitään muuta keinoa? Joo, sitten joku huutelikin jotain siitä maailmanpelastuksesta. Shonenissa se maailma pelastuu usein niinku tolleen, että siinä pelastetaan oikeasti maailma. Se on oma päämäärä ajaa siihen, että päätyy puolustamaan koko maailmaa, galaksia, universumeja, mitä kaikkia näitä ne on, olevaisuuksien tasoja. Mutta Shoujossa se tehdään vähän jotenkin tyttömäisemmin. Silleen vähän niinku, ehkä, noin. Joo. Sitten toinen juttu on tällainen kuin itsensä uhraaminen. Shoujossa se on yleensä olla altruistinen tapa. Jos mä nyt päädyn menettämään henkilön tämän asian puolesta, niin ainakin maailma pelastuu. Mun oma sydämeni levittäytyy suojelemaan koko maailma. Shonenissa on, perkele, mä en kuole! Mä selviin tästä! Ja jos ei selvikään, niin pups. Juu, henki herättäminen on kans ihan varteutettava vaihtoehto, jos reinkarnaatio ei oo se juttu. Ja selvittää. Joo. Niin Shonenissa päähenkilö yleensä tapaa kulkemaan läpi kiveä kannoja olevaisuuksien tasojen, että saa sen päämääränsä. Shoujossa se sitten on vähän sellaista, että mä nyt voin ajaa tähän suuntaan, että se nyt vaan kävi näin. Juu. Shonenissa on yleensä vähän sellainen helpommin seurattava juoni, jos kolmiodraaman jatkuva seuraaminen ei ole liian vaikeaa. Ja tapahtumia on aika paljon päähenkilöstäkin riippumatta. Se näkyy sitten tässä piirustustyylisen animaatiosta, josta hieman myöhemmin lisää. Ja siihen, kuinka katsetta kuljetetaan paperilla ja ruudulla. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka
paljon pystyy tapahtumaan ilman, että päähenkilö on mailla haituvilla. Kumpikaan noista ei siis ole päähenkilö varsinaisesti. Ersonen melkään. Ja sitten toinen, mikä vaikuttaa aika paljon Seaniin, on se julkaisutahti. Yleensä Seanin tapaa ilmestymään viikoittain tai kuukausittain joissain lehissä. Siinä on paljon nopeampi kuljettaa tarinaa kuin se, että Shoujoa ilmestyy se korkeintaan kerran kuukaudessa, joskus kerran vuoden ajassa, joskus kerran vuodessa ja joskus vielä harvemmin. Siinä on hyvä keino kehittää liikaa taiteilijan tyyliä ja hävittää se punainen lanka siitä tarinasta. Ja Shoujossa kaikki on sen takia sitten, kun se on helpompaa kuljettaa yhtenäistä tarinaa ainoastaan päähenkilön näkökulmasta. Että Seanissa, kun on pakko se seuraava luku äkkiä valmiiksi, niin hei, kato, sivuhenkilö backstorya. Noniin, hieno. Ongelma ratkaistu seuraava viikko. Ja sitten. Seanissa on myös joitain poikkeuksia lupaamattomatta taipumusta pysyä sellaisessa tutussa kaavassa, komirama. Ja ei hirveästi lähdetä leikittelemään siinä ideaa, mutta ei lähdetä muokkaamaan sitä. Samalla tapaa kuin Seanissa taas on aika laidasta laitaa kaiken näköistä kokeilua ja kommervenkkiä. Sitten Seanissa on tosiaan sitä komia draamaa ja epävarmuuksia omista ja muiden tunteista. Seanin tosiaan, siitä kehittymisestä kertoo aika paljon tämä neo-Seanin genre. Olisiko sellainen syntynyt, jos ei olisi tajuttu, että hetkinen, meillä on vähän uudenlaista yleisöä tällä meidän julkaisemalla tavaralla. Pitäisikö meidän alkaa suunnata niille tavara? Mani. Ja, no. Seanin on usein aika kaukana todellisuudesta. Shoujo on sellainen, että okei, joo. Jossain vaiheessa jokaisella tulee se rakkausvaihe elämässä. Ehkä. Mutta kaikilla. Ei kaikilla, mutta yleistetään nyt vähän lisää. Siinä luki yleistykset siinä varoituksessa. Voin yleistää niin paljon kuin haluan. Mutta jossain vaiheessa aikuisikä. Jokainen tajuu, tai toivottavasti jokainen tajuu, ainakin jossain määrin, että ei pysty hengittämään tulta. Ei voi hengata elämän ja kuoleman rajamailla. Ei saa kirjattu tylypahkosta. Kasvaa siitä kokemuksesta. Mut Georgiassa upotetaan siihen höttöön. Kaikki voi tapahtua näin mukamas. Sitten on helppo vaan jumittua niihin eliittibisheihin ja päätyä katkeraksi yksinäiseksi joulukakuksi. Niin kuin allekirjoittanut. Melkein. Ja sitten siirrytään taas vähän toiseen aiheeseen. Joo, eli se tarinasta ja juonenkuljetuksesta, niin animaatio- ja piirrosjälki. Kaikki, jotka on lukenut Seanenia tai Shoujoa, niin varmaan näkee sen ihan enemmän varmaan mangassa kuin animessa, että se on aika erinäköistä se piirrosjälki. Jos verrataan vaikkapa Fruits Basketia ja vaikka Narutoa, niin Furukassa on jätetty aika paljon taustoja piirtämättä ja sitten ne ruutujaottelut on saanut välillä munkin mielen ymmälleni, että mihin pitäisi seuraavaksi siirtyä. Ja sitten Narutus ei ole tuota ongelmaa ollenkaan. Ja siinä on rastereitakin vähän vähemmän. Ja rastereiden poisjättäminen Seanissa on varmaan johtunut siitä, kun siirryttiin komediasta enemmän taisteluihin. Niissä taisteluissa voi olla aika hankalaa pitää kaikki rasterit mukana ilman, että se luettavuus kärsii. Animaatiossa sitten taas Seanissa voisin kärjistäen sanoa, että keskitytään enemmän toimintakohtauksiin ja Shoujossa sitten taas hahmojen ilmeisiin, koska kyllähän nyt katsojan täytyy tietää, että mitä sen tytön päässä liikkuu ja sen täytyy näkyä sillä ruudulla, vaikka sitten hän ei sano mitään ja kuitenkaan kukaan siinä animessa muualla sitten ei myöskään näe niitä kaikkia sydämiä ynnä muita sellaista yksityiskohtaisia silmiä, miten ne loistaa, vaan sitten se aina kääntyy vähän silleen, että no en mä tiedä tykkää semmoista vai en. Seanissa piirrosjälki, no tässä tulikin vähän, niin voi olla vähän
kulmikkaampaa, ja sitten se budjetoitu raha käytetään nimenomaan niihin taisteluihin. Ja sitten... Mulla on hyvä nootit, kun mä sain selvää. Mutta kuitenkin taistelukohtauksissa käytetään siis just nämä kaikki viivat ja muut, että siinä ei haittaa, vaikka se päähenkilö tai sitten sivuhenkilöt ei näytä aina kaikista parhaimmiltaan, vaan ne voi näyttää myös vähän, no en nyt sano rumilta, mutta siis silleen, että ei tarvitse olla aina ihan edustuskunnossa. Derp face. No varsinkin jos pysäyttää niitä frame by frame, kaikki on varmaan nähnyt niitä hienoja kuvia siellä. Mutta sitten taas tyttöjen animessa Shoujossa, niin pääpainopiste on siinä, että hahmot näyttää söpöiltä ja taustat näyttää todella hienoilta. Ja sitten siinä on enemmän niinku käytetty nimenomaan niihin tunteisiin ja muihin tällaisiin ihmissuhteiden kuvaamiseen se budjetoitu raha. Ja varsinkin siihen, että silmät on sparkli ja kirakiraa. Missä tulee sitten vähän ehkä ongelmaa siinä mielessä, että en tiedä kuinka monelle on 3D-animaatio täällä tuttua siinä mielessä, että tunnistaa sen, jos joku on käyttänyt sitä. Hyvä, käsiä nousee. Minäkin olen sitä joskus opiskellut, niin tämä on minulle hyvä läheinen aihe ja erittäin, erittäin herkkä välillä. Joten sen takia katsoin Sailor Moonia, Kristallia, uutta. Häiritsikö ketään muuta siellä se niiden transformaatiokohtaukset, että miten ne erottu niin paljon siitä muusta 2D-animaatiosta? Yes, hän on ainoa. Mä ajattelin, että mä oon niin hirveen nipo, koska onhan toi aika paljon erinäköinen. Sup. Mun henkilökohtainen mielipide on se, että se näyttää siltä, kun se olisi otettu jostain niin kuin suoraan sanottuna rahastuspelistä, joka on tehty vaan sen takia, että sarja on niin suosittu. Ja mä itse pettyin siihen. Koska sitten jos sitä verrataan esimerkiksi Attack on Titaniin, niin noi Titanithan on suurin piirtein tehty kaikki 3D-animaationa tai vähintäänkin tietokoneella. Ja ne on sulautettu paljon paremmin. Mulla ei ollut tuosta parempaa kuvaa, koska ei ole niitä jaksoja enää koneella. Mutta kuitenkin niin näkyy paremmin, että siihen ehkä panostetaan poikien sarjoissa enemmän, ja itse myönnän ihan häpeilemättä, että katon mieluummin sellaista sarjaa, missä se näyttää hyvältä. Eiköhän me kaikki olla niin turhamaisia. Mutta joo, seuraavaan aiheeseen, eli hahmoihin. Koska vertailu on kiva asia, niin vertaillaan vähän keskivertopäähenkilöä shounenissa ja shoujossa. Shounenissa meillä on yleensä tämmöinen vähän yksinkertaisempi tapaus. Mutta kuitenkin sellainen puhdas sydäminen, jolla on joku ainutlaatuinen tai erilainen kyky. Ja tarinan kehittyessä kehittyy myös meidän sankarin taidot. Ja ehkä sosiaalisetkin taidot liittyen mättötaitoja lisäksi. Jos hyvin käy. Aina puhdas sydämisyyden lisäksi oikeamielinen. Ja muutenkin sellainen sankarmies. Yleensä on jotain vähän erikoista ulkoista piirrettä, niin kuin pinkkiä tukkaa tai valetukkaita, hassun näköistä tatuointia. Mutta se on sellainen tavallinen poika, että komeus ei ole se määräävä piirre siinä kuitenkaan, ellei ole sellainen harmisarja kysymys, mutta me puhutaan mättösarjoista, ei harmeista kuitenkaan, koska mättö on paljon kivempaa. Ja vaikka sankari saattaa olla itsenäinen, hän oppii kuitenkin jossain vaiheessa toveruuden merkityksellä siitä, kun nakamat on tärkeitä. Shoujossa taas meillä on vähän kömpelö tyttö, joko sellainen, että se kompastelee joka paikkaa tai takertelee sanoissaan. On vähän sellainen elämän syrjässä kiinni, että ei ole ihan kaiken happeningin keskellä. On vähän ujompi tapaus ehkä usein, koska siitä avautumisesta on helppo kertoa tarina tai jotain. On usein sellaisia perusnättejä, helposti samaistuttavia, ja usein se nättiys on sitten jonkun muodon muutoksen takana. Ja no, tämä kuulostaa ihan kaamealta sanoa, mutta on joku fyysinen viko. Se on vähän sama kuin toi erikoinen ulkoinen piirre, mutta päähenkilö saattaa olla silmälasit, joka on ihan kaamea vika ihmisessä. Siis kun jalla pystyy olemaan silmälasit. Mutta joo,
tiedätte mitä mä tarkoitan, että se on jotain sellaista, mikä erottaa sen massasta, että on helppo tunnistaa, että tämä on päähenkilö, vaikka piirustustyyli on sellainen, että kaikilla on samanlainen naama. Ja on sellainen tavallinen tyttö kuitenkin. Ja se on tosi määräävä piirre näissä shoujon päähenkilöissä, että tarvitaan toisten apua. Jokaisen on kavereita, mutta se on todennäköisesti joku mies, jota tarvitaan pelastamaan. Voi apua, kompastuin taas, voi. Aki, kun autoit mua, jes! Romanssikulmiorama, arr! Mutta ehkä tarinan myötä sitten opitaan vähän itsenäisemmäksi, mutta yleensä siinä vaaditaan sen mies, että sitten ollaan niinku mukamas itsenäisiä, mutta ollaankin oikeasti silmälasi kaksosia sen ympärihan Aki kunin kanssa sitten. Ja tämä oli vähän tällainen, mitä sanois, ramparanka, mutta huomenna kello 11.30 tässä salissa perholtaan asiallisen esitys Shoshan päähenkilöstä, että kannattaa sitä seurata, jos ette halua kuulla vaan mun huonoja puujalkavitsejä. Silloin tällöin harvoin päähenkilö on vastakkaisen demografian edustaja, eli Shoshossa on sitten miespuolinen päähenkilö ja Shonissa tyttö sitten. Mutta se erityisesti Shoshossa se näkyy tunnelmassa sitten kyllä. Johnissa on sitten sellainen kovislikka. Yleensä päähenkilönä, että sitten mä teetään turpaa kaksin käsin. Hyvin harvoin kyllä sitä, että Johnin päähenkilö on pelastettava neito. Tai nei... Mikä on miespuolen sana neidosta? Ei keksi mitään painokelpoista, jota jätetään siihen. Jätosko Mimmi? Onks Mimmi miespuolinen? No en minä tiedä. Sovitaan, että se on. Eli neito tai mimmi. Joo, mennään sille. Kiinnostaako ketään oikeasti päähenkilöt? Etenkin kun Sojussa ne tuntuu yleensä olevan sellaisia lattiamoppi, ovikynnys hybridejä, joita haluaa vaan lävästä kasvojen halki tai potkasta perseelle tai kohteliaasti pyytää hankkimaan selkärangan tai persoonallisuuden. Ehkä se sitten kertoo siitä, että järkevät ja itsenäiset päähenkilöt on paljon mielenkiintoisempia. Ja niitä sitten on Johnin puolella etenkin siinä itsenäisyyden kannalta enemmän. Ja se syy, minkä takia me sitten ihan oikeasti katsotaan niitä poikien sarjoja, on sivuhahmot. Ja tässä voidaan nähdä pari esimerkkiä. Mitään en myönnä. Mitään ei koskaan myönnetä. Joo. Kriina paras. Shonenin sivuhenkilöt aika usein selittää asioita ja kuljettaa sitä tarinaa eteenpäin ja tuo juonenkäänteitä ja muuta sellaisia. Ja sitten taas Shoujossa se kaikki pyörii sen päähenkilön ympärillä, hänen ajatuksien ympärillä. Ja sivuhenkilöt on vähän silleen, että ne vaan on siinä, näyttää ehkä näpiltä ja muuta sellaista. Näin kärjistettynä taas. Ja me kun mietittiin, että mitä voisi ottaa Shoujosta ehkä näitä sivuhenkilöitä tähän esimerkiksi, niin me mietittiin itse asiassa aika kauankin, kun ei pariin ekaan minuuttiin tullut ketään sellaista mieleen, mikä olisi ihan oikeasti sellainen mieleen jäänyt. Skype oli jäätävän hiljainen pitkän aika. No me sitten tultiin tuollaisiin kahteen esimerkkiin. Toinen on Kamikaze Kaito Jeanesta Miyako, koska luin sen joskus, herranjumala, 8 vuotta sitten, vai mitäköhän tästä on? Vanhuus. Kuka toi toinen oli? Mä en muista. Aika kuvaava. Se on, joo, Tonarina Kaiputsuku, niin ne, Natsume, kun se oli, joo. Tonarina Kaiputsuku. Erittäin miellyttävää vaihtelua shoujo genre, mutta se onkin oikeasti vasta kolmien draama. Surullista. Joo. No yleensä sitten nämä sivuhahmot on jollakin tavalla shonenissa ainakin päähenkilön joku paras kaveri, tai sitten ainakin se on jollain tavalla parempi kuin se päähenkilö. Se on kilpakaveri tai sitten vaikka ylempi esimies niin kuin Roy, ja se kiusaa sitä koko ajan, sitä päähenkilöä. Sen takia varmaan aika moni tykkää siitä. Koska välillä Ediä vaan haluaa vetää turpaa. Ja sitten se myöskin sivuhahmo pitää jollakin tavalla sen päähenkilön yhteydessä todellisuuteen siinä, että jos päähenkilö on Shonissa aika usein sellainen kumakalle ja sellainen
no vaikka Narutosta seuraava Hokage, niin siinä kyllä meni aika kauan ennen kuin hän pääsi lähellekään sitä tavoitettaan. Siinä oli hyvä, että siinä oli muutama ihminen, jotka piti sen vähän aika todellisuudessa kiinni. Ja sitten taas shoujossa, jos ajatellaan näitä miehiä, niin minkä takia ne nyt ei kovin usein iske. Tai en mä tiedä, jos niitä hirveästi tykkää, mutta ainakin henkilökohtaisesti pidän enemmän nimenomaan shounenissa esiintyistä miehistä, koska bishien miehet ei aina iske meikäläiseen kovinkaan paljon. Ja eihän ne ole oikeassa elämässä sellaisia. Mutta ei ole kyllä shouneninkaan miehet. Ei ole kyllä shouneninkaan miehet, joten ei mennä siihen. Joo, sitten vähän lisää naishahmoista. Onko naishahmon tarkoitus sitten olla samaistumiskohde vai kilpailija? No se vähän riippuu, ja tästä voidaan keskustella sitten siellä keskustelupiirissä tarkemmin. En ole oikein tullut itse mihinkään kovin kärkevään tulokseen siitä. Kai se vähän riippuu sarjasta. Kaikissa sarjoissa taitaa olla joku sellainen self-insert-hahmo, jos ei ole päähenkilö, niin se on yleensä joku aika tärkeä sivuhenkilö siinä. Toinen vastakkainasettelu on sitten Damsel in Distress ja tällainen tasavälisempi asetoveri. Damsel in Distress, joo, mä tiedän, että sä tarkoitat ihan hyvää, mutta voitko mennä pois tieltä? Kiitos. Se on aika yleistä sellainen, mitä Seanissakin sanotaan. Että kun on naispuolinen hahmo tulee sen sulle, jee, mä oon valmis auttamaan teitä, niin sit vaan hus, miehet tappele, tai miehet puhuu, tai miehet tuijottaa toisia kaukaisuudesta henkeä saapaavasti, tai jotain. Kun taas tasavikinen asetoveri on no, paljon kehittyneempi hahmo yleensä, sellainen, että sitä voi katsoa jo vähän sellainen, että tuollaiseksi mä haluan isona tulla. Mä ainakin jos mä sanoin, että mä itse haluan isona otaeksi, joka on tää oikeanpuoleinen esimerkki siitä, että turpaan on, tai turpaan on ansaittu. Tämä perinteinen, joka tuntuu toistuvan melkein meidän jokaisessa vuonnassa, kaiken takana on nainen. Shonenissakin nainen, tai naispuolinen olento, tai joku naisen tekemä pikkutyperys, on se, joka saa sen tarinan liikkeelle. Tai ainakin pitää sen liikkeessä. Eihän Mariokaan olisi jaksaa lähteä pinnasta toisaan, jos prinsessa ei olisi viety sinne ja sieltä pois. Mut yksi tällainen, mihin itse on kiinnittänyt huomiota, niin shoujossa on usein tällainen niin kuin bitch-hahmo. Että se on naislukijalle todella ärsyttävä. Herra jumala, miten toi kehtaa. Ja on muutenkin sellainen. Jokainen tietää varmaan tyypin. Shonenissa tämä vastaava hahmo näkyy sitten pikemminkin itse varmaan naisena, miesten mielienä. Tämä on myös sellainen juttu, mistä mä haluan hieman mielipiteitä sitten keskustelupiirissä, että onko se sitten vaan sellainen näkökulma juttu, että voiko sama ihminen olla hirveä bitch ja itse varmaan miesten mieliä? Riippuuko se vaan siitä, kummoisessa hameessa kulkee, kun katsoo tätä kysymystä. Joo. Nyt kun ollaan hahmot käyty läpi, niin palataan vähän tuohon entiseen dian, koska mä huomasin, että multa puuttuu yksi dia välistä, joka ei kuulu taisteluihin. Molemmissahan on ainakin jonkunnäköistä taistelua shounenissa enemmän, shoujossa vähemmän, mutta molemmissa se löytyy. Ja shoujossa usein käy silleen, että siihen kuuluu jonkunnäköinen transformaatio näille sankarittarille. Esimerkiksi Sailor Moon, joka vähän niin kuin aloitti sen homman. Että ei niin kuin olla siviilivaatteissa, ei mennä mättää ketään turpaan, vaan ollaan aina joku taikatyttö tai muu tämmöinen, joka sitten yleensä omaa myös jonkun teeman, elementin, mutta siihen se sitten vähän niin kuin jääkin, että sitten ammuta vaikka tulipalloja tai muuta tällaista, mutta se ei ole sen kummemmin monimutkaista. Kun sitten taas shounenissa, ainakin mä itse pidän siitä paljon, että siinä on vähän monimuotoisempaa se taistelusysteemi ja kaikki tällainen, miten asiat toimii, mitä sääntöjä ja rajoituksia on, että kaikki ei ole vaan niinku rakkauden voimalla voitettavissa,
No ystävyyden voimalla voitettavissa on kyllä aika moni asia, mutta kuitenkin silleen, että siinä on vähän enemmän sellaista seurattavaa ja että se ei ole niin kuin yhdestä lyönnistä poikki. Kun taas, no, katselin Sailor Moonia ja hieman otti päähän se, että siinä oli yhden kerran, kun sai turpaan, niin sitten se oli silleen, että aijaa, no, Mamoru, tutko pelastaa mut. Shoujossa myös taistellaan, lainausmerkeissä taistellaan paljon niin kuin toisia ihmisiä ja heidän ajatusmaailmaa tai muuta vastaan. Esimerkiksi vaikka jos ajatellaan sellaista, että ei ole fyysistä taistelua, mutta kuitenkin taistellaan vaikka pojasta, kolmiodraamaa. Ja shounenissa taas on enemmän sellaista, että pelastetaan maailma joltakin epäihmismäiseltä. No tossa on titaaneja ja niitä vastaan taistellaan ja sitten on Dragon Ballissa on niitä alieneita ja sitten on vaan ihan pelkkää pahaa ja monstereita ja muuta kivaa. Mutta nekin tuo sitten vähän vaihtelua siihen, että sitten tulee monimutkaisempaa, kun niillä on erilaisia kykyjä. Ja oliko muuta jotain muuta? Ei ole, sitten päästään ihmissuhteisiin. Nehän on hauskoja. Pikkuinen skippi tähän väliin. Joo, pahoittelen. Tai toisaalta taisteluissa ja ihmissuhteissa on aika paljon samaa, kun rupeaa miettimään. Yksin on vaikea parastaa kumpaakaan. Niin. Ja nyt on ihan kuvakin kolmiodraamasta. Ja tässä kolmiodraamassa on kyseessä Kamikaze Kaito Jeanesta on Maron, Chiaki ja Miyako. Ja siinäkin Miyako on tämän Maronin, eli päähenkilön paras kaveri. Ja sitten ne menee saman pojan perään. Koska Maronilla ei ollut, no milläs mä sanoisin sen kauniisti, että ei ollut vaan rohkeutta mennä sanomaan edes parhaalle ystävälleen, että hän pitäisi Chiakista ja haluaisi ehkä mahdollisesti jotain juttua sen kanssa, niin paras kaveri sitten sanoi päin naamaa, että no minä menen sitten sen kanssa. Että silleen. Shonenissa ei hirveästi ole niin kuin henkilökemiatasolla varmaan juonitteluja, että enemmän sitten jos siinä tulee sellaista ihmissuhde, ongelmaa, niin ne on sellaisia, että joku toinen pettää niiden kaveriporukan ja ystävyys on särryllä ja muuta sellaista. Mutta ei ole sellaista niin kuin juonellisesti koko ajan jotain kolmiodraamaa. Ja ystävyys on helppo korjata aina vetämällä toista turpaa. Niin, se on se miesten tapa ratkaista asiat. Epistä. Niin, kyllä se itsekin käy aika usein mielessä. Niin mäkin sua. Tuut vaan takaisin sieltä Turusta Lahteen, niin päästään karatesalille. Mä oon kaivannut sun. Mä tiedän. Sitäkin on tullut tehtyä. Jos eka kerta, mut joo. Joo, niin. Jatketaan taas asialinjaan. Palataan asiaan, eli Shonenissa tulkinnanvaraisuus on vähäisempää. Ei jätetä hirveästi arveltavaksi, jos siellä niitä rakkaustarinoita on. Narutossahan on... Hitto, siinä on muuten kolmiodraamaa. Herranjumala, siinä on Naruto ja Sasuke ja Hinata ja Sakura ja sitten, no jos lasketaan vielä, sitten Naruto ja Sasuke haluaa olla keskenään todennäköisesti. Siinä on viisinkertainen. Ainakin. Mutta yleensä siinä kuitenkin sanotaan aika selkeästi silleen, että vaikka ne sitä ehkä myönnä sille kohteelle, niin ei kuitenkaan arvuuttele sitä, että no tykkääkö Hinata Narutosta, vaan se käy aika selkeästi selväksi siinä, että kyllä. Vai oliks jollekin epäselvää, spoilasinko mä nyt? Sä kerrot jo sen Hokage jutun, ei tässä voi spoilata enää mitään. Ai niin. Spoilereista varoitettiin kyllä, että tiesitte mitä tulitte saamaan. Niin, ja sitten sellainen mielenkiintoinen huomio siihen, mitä mä ajateltiin, että Suomessa arvostetaan hyvin paljon rehellisyyttä ja suorasukaisuutta, niin voisiko se sitten olla jonkun näköinen, minkä takia suomalaiset tytöt tykkää shonenista? Ei varmaan, mutta ehkä jotain sinne lähemmäs, sinne päin. Toi muuten sanottiin jo. Oliko sinulla lisättävää vielä? Ei ollut muuta enää siihen ihmissuhteisiin. Minusta tuntuu, että se kolmen draama on tullut tämän luennon aikana aika hyvin käsiteltyä. Tai ainakin mainittua muutamaan osoitteen kertaan. Joo. Minä olen kattin kuulijaa aika käydä kyllä vähin, mutta jos mä nopeasti tässä lukasen, mitä tässä lukee. Tämmönen hyvin tärkeä asia, kun keskustellaan naisista tai shonen-sarjoista, kuin fushioshi-peitit. Toivottavasti jokainen sulle edes tietää, mikä fushioshi on, tai fushioshi. En tiedä. No, en.
Ala selittää. Mä en koske tähän aiheeseen. Joo. Mut joo. Joo joo ja joo. Mutta Seanissa kun on paljon miespuolisia hahmoja keskenään tuijottamassa toisiaan sen vesiputoksen yli erittäin henkeä saa paljon pitkän ajan, niin siinähän alkaa tietysti fanityytön mieli raksuttamaan omia rotojaan. Tämä luultavasti selitti aika hyvin Fujosin käsitteen kanssa. Toivottavasti. Jos jää epäselvyyksiä, niin mä voin selittää luvennon jälkeen pienemmät hienoittu pukuvia, jotka selittää asian ehkä. Seanissa, kun se romantiikka ei kovin usein ole pääaiheena, niin siinä jätetään aika paljon lukijan tai katsojan mielikuvituksen varaa niitä, että kuka tykkää kenistä. Ja sitten kun ei ole sellaista julkaistua totuutena olevaa kaanonia, niin sittenhän keksitään omat. Koska chippaus. Niin, chippaus on kiva. Ainakin joidenkin mielessä, mitä en myönnä. Mitään en myönnä. Ja tyttöjen sarjoissa, mä en ole tämmöinen kovin monta kertaa, että tyttöjen sarjoissa olisi sellaista pushosityylistä shippausta. Että yleensä siinä on kyllä kaikki suhteet aika selkeästi kartoitettu ja yleensä vielä mangassa selitetään jollain ihme suhdekuvia kaavioilla, jotka näyttää jalkapallokentällä hyökkäykseltä. Ei ymmärrä kumpaakaan. Ja niissä sitten yleensä vähän tietysti sarjasta riippuen keskittää näihin heterosuhteisiin. Jaoi on sitten tietysti asia erikseen, mutta koska se on vähän ovalle kohderyhmälle suunnattu asia, niin me ei käsitellä sitä tämän asian puitteissa. Ehkä jossain toisessa luennossa sitten. Toisaalta siitä on pidetty aika monta. Joo, eiköhän siinä ole kaikki asiat, mitä me haluttiin käydä läpi, koska kellokin näyttää sitä, että meillä on 3 minuuttia aikaa. Niin se on aina lukijasta kiinni, mitä haluaa lukea. Ja jos se on viihdyttävää, niin sitten totta kai lukekaa sitä ihmeessä. Mutta niitä on aina kiva pohtia välillä tällaisia, että minkä takia mä tykkään jostain asiasta ja miksi toiset tykkää jostain asiasta ja miksi mä en olekaan yksi tämän asian kanssa. Ja tosiaan vartin päästä meillä alkaa keskustelupiiri, johon 21. pääsee meidän kanssa mietiskelemään sitä, että minkä takia tykätään shonenista. Siellä on muuten teetä ja kummaa mehua ja keksejä. Ja pääsen vihdoin syömään. Mutta joo.